Moi, me tehdään Jeminan kanssa maustehaste. Nyt se ei oo jauhohaaste. Ja koska mä meinasin sanoa aluksi jauhohaaste, mutta sit mä nyt korjaan sen. Ja me tehdään silleen, että meidän pitää peittää kädellä ja sitten pitää arvata joku mauste. Ai, ja peitetäänkö me kädellä vai? Joo, vaikka. Koska sä et tuon sitä liinaa. Niin. Ja mä mietin, että jos me molemmat otetaan sitä samaa, sitten mä oon hyvä. Okei. Ja sitten me tehdään niin kuin Jemin selittikin. Ja sitten jos me ei pysty, jompikumpi meistä ei pysty syömään tai kumpikaan, niin meidän tulee rangaistus. Niin, ja se rangaistus on, että meidän pitää lopussa syödä kaikki, niinku, kaikki ne yhteen. Veden kautta. Niin. Se ei muuta varmaan maista hyvältä. Aloitetaan. Ota sä sieltä. Ota joku. Tää on kaikkein pahin. No kiva. Tää on muskottipähkinä. Siis en oo koskaan maistanut. Tää on jotenkin niin tulista tai jotain. Ei se tulista, mutta... Haista. Ei se tulista, mutta niinku se on... Laitan tässä päälle. Sitten sitä Hienen. Laitetaan täyteen nautsika. Siis ei silleen silleen tiedäkö, mutta silleen, että tässä on tämmönen. Nyt otetaan tässä vielä. Tässä heti ekan rangastuksen. Tyhjää nyt. Ei tää ollutkaan tulista, mutta ihan kamala makusta. Ja meillä on tässä vuotavaa. Me saadaan juota vuodavasta sit, kun me ollaan syöty tää. Eikö se ollutkaan sit, kun mä olin kaikki? Eikö sit, kun ollaan syöty tähän mieluummin? Mä sain viestin. Älkää väittäkö siitä. Näitten yhdistelmä. Sä saat valkata tuolta hieman. Ottakaa pikku hetki. Nyt mä otan seuraavan mausteen. Sitruunapippuri. Tän jälkeen mä pesin kyllä hampaa. Mä siis pystyn. Tää maistuu jotenkin niin pahaa vielä. Kieminalla kyllä syö. Niin. Niin. Tätä ei kyllä ole niin paljon. Hyvin nyt sitä mustikkaa, mikä ei voi. Muskottipähkinä. Niin, nyt se on mun reukistus. Se maistuu jotenkin ihan... Okei. Mä en ota mitään. Moi Piuku, älä tule siihen. Siis Piuku on kissa. Joka aika utelee. Tippatiks sä noin juttu? Ei mun pitänyt. Hyvä Jemina. Niin vaan meni. Toi. Tiuku, jos sä tuut syömään niitä, niin Jos sä haluat kuolla, niin Tähän tulee niin. Rajaa. Ei mulla pääs vielä. Tuo meni mun nenää. Siitä sai. Ei oo kauhean hyvä. Sä siivoat noin. Mä haluan tehdä sitä enää. Okei. Never again. Done. Polttaa vähän tuo ylähuolessa. Oli hirveä. Se on aika suolainen, mutta se polttaa ylähuolessa. Joo, ja ällöttävä. Jos vaikka
kaneli tai... Okei, kaneli ei oo kuulemma edes hyvä, mutta... Toi on paha. Kun mä söin tätä, niin mulla alkoi niinku huulet sattua ihan sekana. Vielä tästä kaardemumma. Se ei voi olla niin paha, koska on pullossakin. Se on hyvä pullos. Mun polttelee kielen päässä. Tää mehu ei auta. Ei. Mut jos sais parempaa makua. Tai se Oho. Tuoks sulla ihan pullalta mun mielestä? Eli niinku kardemumma. Äppyyttänyt. Joku. Olis mulla hieno ilme vai? Aiku. Mulla on hampaissakin sitä. Nyt tää alkaa maistua jotain pesuaineelta. Eikö maistukin ihan pesuaineelta? Joo. Lisää. Ei pysty. Voi perse! Sun vuoro. Ei mä en halua. Tää ei oo reilu. Ja sä näit sen. No, mun oli pakko vähän. Se voi maistua vähän paremmalta, mutta se kyllä pistelee se. Mä oon kyllä joskus. Niin, tää on siis kaneli. Mua oksattaa. Miksi mä olin tollain? Oi, näittekö te? Eiku siis näiks sä? Dönsit kameli. Siis ai, mä vielä näin tiukkaa. Siis mä olin tälleen, olenko näyttää? En mä sitä nähnyt. Mä oon kuin, tää on se kaneli. Okei. Joku Kyllä nyt nolo aina vähän voi olla. Mitä kukaan ei turhaa nolo. Joku, ei nyt, ei! Sori. Ei noin paljon. Tää muuten kun pyllyä. Juu, laitat muneen. En nyt tee nyt. Ei oo kautta paha. Eik mun vaan. Tinjami. Meistä tarvii juotua. Tää maistuu ihan jollekin ruoholla. Ai tinjami. Tää ei oo kauhean hyvää silti. Seuraavaan sit viikolla kyllä tulee niin pitkä. Mun ilmeet. Ai henkihän on aika hyvä. Eiku. Niinpä. Mä haluan, että otetaan toi valkopippuri vikaksi. Se on siis seuraava. Mitä on? Mua ei vähän ja seuraava. Tää on pahin. Tää pistelee. Muistaakseni. Tää. Mä en kuule.
mä ajattelin, että te viedä paljon. Et se kyllä muualla olisi. Ei oo sitä. Okei. Täällä. Onneksi tää on tämmöstä jauhosta. Hyvä. Kauhean mauste. Mun meni jotenkin toi nenän. Varmaan muuten. Pukkaa tän jälkeen. Okei, mä en halua. Mä muistin. Okei, Morpeukset tai ajatus. Apua. Ajatellaan, että siinä on munkkia. miksi just munkki? En mä tiedä. Tuli vaan mieleen munkki. Okei. Tää haisee. Au, mun huulet. Au. Tää haisee ihan suoraan sanotusti oikeesti paskalle tää. Ja maistuu. Eiks niin? Se ei lähde pois mun suusta. Anna purkaa. Oh. Se maustehaaste oli siinä. Maki. Never again. Tykätkää videosta. Kommentoikaa alas. Tilatkaa kanava. Se on moi. Mä en muuten ikinä sanonut kommentoikaa.